Jengien aika. Ylös, ulos ja rannalle. Säpinää nyt. Laitetaan nyt kengät jalkaan. Ei voi kestää näin kauaa. Hienoa. Tänään vuorossa meillä on kantotekniikat. Jep, no niin. Eli harjoittelemme niitä. Jes, mä saan amasut tänne. Elikkä kaverin kanto, mitä otetaan helposti. Jos meillä on vähän huonovointinen kaveri, joka pitää roudata pois esimerkiksi rannalta. Pantio eteen. Kaveri tonne alareppuun. Se on tässä. Se meni hyvin. Asia selvä. Kyllä. Sitten kestä. Meillä on kaveri, joka on tajuton, joka löydetään täältä rannalta makaamassa ja ei ole elonmerkkejä. Kaveri menee tänne pään päälle tai pääpuolelta. Lähdetään nostaa täältä oman kroppaa vasten. Käsi haltuun, eli kainaloitte alta, ote ranteesta. Rosanna, ota jalat ristiin. Kolmosella, älä vielä. Tässä on nyt tärkeää, kun te lähdette nostaa, että te lähde nostaa selällä, Joo. vaan jaloilla. Joo. Ihan rintakehää, selkä kiinni, katse ylöspäin kolmosella. 1, 2 ja 3. Ja sit liikutaan. Ja se, että te laskette sen myös sen uurin varovasti maahan, sitä ei puoleta, niin aina tärkeää, että te suojaatte sen pään, kun laitetaan. Joo. Joo, jalat aina ristiin. Ja täällä kanssa ei selällä, vaan jaloilla myös jaloilla. Käsi. Mun kanssa. Näin. Aika paljon.